l'albero non si era stato rotto, il fatto che qualcuno non era più. Adesso devo tämä rakennus, joka on paketissa, niin on presidentin virallinen asunto. Se rakennus, eli valtioneuvosto. Hän ei asu täällä. Onko se henattu pitkiä poikki tuolla? Ei kerennyt kollegat eteen. Olikohan tämäkin sitä Puolaan sotaa? On se on eri. Mutta tämä on oppi kuulla, että tämähän ei tämmöisen tulivoimaa suuri. Ryösti kirkot ja poltti silloiset kirkot ja tätä suojeltiin tulelta, tätä valeltiin kylmällä vedellä ja me pelastettiin, että kuukausi ei tuhannut tätä. Ah.
laittaa painon kerran, mitä kuuluu korkuun saakka. Mikäs kirkko tämä on? Yksi niistä tuolla. Se on yksi tuolla välissä.